Tervehdys! Tällä kertaa mulla olisi 5 kauhuelokuva-aiheista biisiä. Nyt kun on tämmönen Halloween aika ja tää on iso juhla tuolla Rapakon takana, niin osallistutamme täällä pienessä Suomessakin sitten 5 kauhuelokuva-aiheisella biisillä. Ja hei, yksi on suomalaiseen kauhuelokuvaan liittyvä biisi. Sellaisenkin onnistuin tuosta levyltäni bongaamaan. Nyt kaikki odottaa, että nyt se aloittaa taas Terveyden käsien Halloween-biisillä, mutta enpäs aloitakaan. Vaan mä aloitan Meteorsin Stampede-levyllä olevalla biisillä Michael Myers. Erittäin hyvä biisi, kertoo tietenkin Halloween-elokuvien murhaajasta Michael Myersista. Tämä levy on mun mielestä viimeinen hyvä Meteorsin levy. Se on vähän semmoinen bändi, että ne niinku palo kirkkaalla liekillä vähän liian nopeasti ja alkoi tulla sitten vähän semmoista töhnää joukkoa ja tietenkin siellä oli miehistönvaihdoksia ja muuta säätöä kaikkea, niin tällä levyllä ei sitten oikein muita hyviä biisejä mun mielestä sitten olekaan kuin toi Michael Myers ja tämän jälkeen en ole kyllä Meteorsia enää sitten seurailukkaan. Mutta joka tapauksessa ensimmäisenä biisinä Michael Myers. Ja Halloweenhan on sitten elokuvasarja, missä ne on. Halloween elokuvista sen verran, että se ensimmäinen on niinku aivan todella tykki. Kakkosestakin dikkaa, mutta kyllä se sitten sen jälkeen, niinku, että voi. Näitä ihan viimeisiä remakeja mä en olisi viittinyt katsella. No sitten toinen tällainen 80-luvun kauhuelokuvatähti, niin löytyy tältä elokuvalta Stormtroopers of Death, Speak English or Die. No tähän varten mä teen tämän videon suomeksi, kun on vähän hävettävää välillä tuo englanti, mutta ei se mitään. Ja täältähän löytyy B-puolen avausbiisinä Freddy Krueger, eli Nightmare on Elm Street, Painainen Elm Street, sarjojen yön murhaaja, unien murhaaja. Ja täytyy sanoa, että Painainen Elm Street oli kyllä silloin aikoinaan niin kuin ehkä kovin leffa, mistä niin kuin tykkäsin. Joskus sen kävi silloin 15-16-vuotiaana katsomassa Porvoon Studio 123 torstai-illan viimeinen näytös, jolloin siellä yleensä oli tyyli 3-5 katsojaan, niin käytiin katsomassa. Ja kyllä oli aika jänskä leffa ja sitten sen sai sitten videokasetille, niin varmaan yli 30 kertaa ainakin on tullut katsottua tää leffa ja edellisen kerrankin tämä leffa, mutta Painaaminen Elm Streetillä ja edellisen kerrankin, kun se tuli telkkarista, niin tulin kattoneeksi ja kyllä se aika hyvältä vaikutti. Toisaalta teinileffa, niin ei se nyt ehkä enää jaksa. Mutta Stormtroopers of Death tykittää kyllä varsin mainion Freddy Krueger Breezin tässä näin ja aikoinaanhan tää oli sairaan nopea levy. Eikä se nyt enää ole niin nopean oloinen ja raska ja rankan oloinen, vähän semmoista huumorimeininkiäkin siellä joukossa. Mutta joka tapauksessa klassikko, mikä klassikko. Ja sitten täytyy nyt ottaa tuossa noin horror punk bändi, mikä oikeastaan luo koko genren, sitten Misfits ja näin. Tähän nyt löytyy vaikka minkälaista kauhuelokuva-aiheesta biisin tynkää, mutta mä valitsen nyt sitten tähän näin Night of the Living Dead biisi, mikä George A. Romeron klassikko zombileffa vuodelta 1969, kun se nyt oli tehty ja niin käytännössä yksinään loi tämmöisen zombielokuvien niin kuin genren ja koko sen homman. Ja täytyy sanoa, että se on kyllä mun lempi niin kuin leffoja, niin dikkaa edelleen ja se löytyykin, mutta DVDnä, mikä on yksi ensimmäisistä DVD-julkaisusta, mitä koskaan Jenkeissä julkaistiin, niin tää on mulla tallella vielä täällä näin. En ole kyllä leffaa nyt pitkään aikaan nähnyt. Pitäisi kyllä katsoa se. Tykkään kyllä ihan sairaasti, mutta löytyy se soundtrackikin. Täältähän löytyy muuten Astro Zombies kanssa sitten muun muassa tältä levyltä. Mutta Misfits, tosi tärkeä bändi niin kuin kyllä varmasti ollut ja on edelleenkin. Ja yksinään käytännössä loi vähän niin kuin tämmöisen horror punk genren. Hieno homma, Misfitsi. Mutta ehkä mun suosikkibiisi on Die Die My Darling Misfitsiltä, mutta ei se mitään, se ei nyt kuulunut tähän hommaan sitten. No sitten niin
olisi tietenkin, emme nyt voida, kun me Suomesta puhutaan, niin emme nyt voida ne Luumäkiä ohittaa. Ja tällä levyllähän olisi niin kuin 2 semmoista kauhuelokuva-aiheista biisiä. Toinen on tietenkin Tappajatomaattien hyökkäys. No kauhukomedia, mä oon jotenkin aina niin kuin digannut sitä leffaa. Vaikka toki sen niin kuin myönnän sen, että luettuna se on paljon hauskempi kuin katsottuna. Katsottuna se on kyllä aika pitkäpiimainen, mutta jotenkin se julistekin, mikä siinä on, niin on mun mielestä kyllä niin rautainen. Ja sitten jotenkin toi tomaatti niin on ollut vähän semmoinen aina semmoinen lempihommia. Tommi Tomaneryskin joskus on sanottu. Mutta joka tapauksessa toinen, mikä tästä löytyy, se olisi 2000 Raivohullua, eli 2000 Maniacs-elokuva. Varhainen tämmönen gore-leffa. Miten mä nyt unohdin selle ohjaajankin nimen? En tiedä. Mä joskus ei nyt myynyt leffoja vaikka mitä. Nyt pätkii kyllä muisti niin pahasti. No, mutta joka tapauksessa 2000 Raivohullua, aika mainio biisi. Mutta näin nyt on ollut ne biisit, mitä mä oikeastaan tähän mun 5 kauhuelokuva juttua otan. Vaan se suomalaista kauhuelokuvasta biisi, no kyllä sekin on ne Luumäillä. Ja täältähän löytyy Kadun lakaisia. Kuutamosonaatti 2 Kadun lakaisijat. Ehkä tämän levyn, voisiko se jopa paras biisi? Mä en ole koskaan oikein tykännyt siitä hittibiisistä Onnellisesta perheestä, vaan kyllä nämä muut biisit on sitten mun mielestä ollut parempia. Niin löytyi siis suomalaisesta kauhuelokuvasta kertova biisi. Paras suomalainen kauhuelokuva on ehkä Noita palaa elämää mun mielestä. Ja kyllä Kuutamosonaattikin, kyllä mä sitäkin aika paljon dikkaan. No sitten otetaan se 5. viimeisenä. Itse asiassa ehkä yksi mun suosikki kauhuelokuvista. Julistekin näkyy tuolla taustalla. Paholaisen nahka, eli toiselta nimeltään Blood on Satan's Claw. Ja kukas kumma sen nyt on esittänyt, kukas muu kuin Reverend Bizarre. Ja se löytyy täältä Death is Glory No boxilta. Niin sitä ei koskaan minkään levyn yhteydessä ilmeisemminkään julkaistu, kun ei sopinut bändin levyjen teemoihin sitten. Mutta ei se mikään niinku, niin semmonen hukkaheittobiisi, vaan ihan tehokas riffittely ja kerta kaikkiaan upea elokuva. Niitä harvoin leffa, mikä mä viittin Blu-raylläkin itselleni pitää. Todella maaginen leffa ja erittäin vaikuttava loppukin siinä. Ja tykkään kyllä ihan aivan sairaan paljon tästä leffasta. Niin paljon, että mulla on tuo julistekin tuolla seinällä. Mut Reverend Bizarrella toki on muitakin hyviä biisejä. Mutta valitaan tähän tää Blood on Satan's Claw, koska kauhuelokuvista aiheesta biisistähän me tässä näin tarinoitiin. Minkälaisia kauhuleffaiheisia biisejä teillä tulee mieleen, mistä dikkailette, niin heittäkää tonne kommentteihin ja videomaakarit, pistäkää vaikka vastausvideota kehiin, niin saadaan vähän Halloween tunnelmaa. Niin, Frederikin Olen Dracula oli kyllä mulla kans mielessä, mutta annan olla sen nyt tähän. Dracula on kirjallinen hahmo kumminkin. Noniin, hei, se on taas tällä kertaa tämmöiset tarinoinnit. Noniin, moikka ja hyvää Halloweenia. Moi moi!